Moi! Juotava. Päätin nyt tehdä viimeittävän takkausvideon, minkä mun piti tehdä vuosi sitten. Eli aika myöhässä. Ja muthan silloin takkas Powerpolle. Kiitos siitä. Et hei vaan sulle. Ja eli siis mun pitää nyt kertoa teille 5 faktaa itsestäni. Tai niin, joo. Joten aloitetaan. 1. Harrastan vieläkin kepparointia. Numero 2. Omistan hamsterin Juuki ja kissan Pandan. Juuki mä voinkin tässä samalla jo näyttääkin. Tällainen ihana vanhus. Vanhus se on joku, se on yli 2V, mutta tällainen pikkuinen kaveri. Mun rakkauteni vieläkin. Joo. Mä mummeli. Mulla on aivosti. Eikö se siihen? Siis 3. Pidän eka kertaa tunnin Powerpollen leirillä. Se vähän jänskättää mua. En tässä lukkasin. 4. Rakastan näitä aurinkolaseja. Nää on aivan ihana. Nää on kiva väri. Joo. 5. 5. Tykkään tanssimisesta. Kova tyttö tanssimaan. Joo. Mut joo, ei. Siitä oikein 5 faktaa. Nähdään, tai siis toivottavasti tulee jaksamaan tekemään lisää videoita. En takkaa tällä kertaa ketään. En yhtään ketään, koska en jaksa. Joo, siis en takkaa tällä kertaa ketään. Joten tää oli tästä.